Riku, ole hyvä. Baari on auki. Aku on baarimikko ja postinjakaja Minttu tulee asiakkaaksi Katja Lapin säästämänä. Olkaa hyvä. Terve. Terve. Mitä laitetaan? Pistä yksi tommonen limpska. Limpska. Joo. Ja jäitä ja sitruuna. Mulla oli ihan hirveä päivä. Okei. Dyynissä. Limpska, Kiitti. sitruuna ja jäitä. Kiitos. Mä jaoin, kato, väärän kirjeen väärään luukkuun. Okei. Haluaisit sä laulaa siitä? Totta kai. Anna mennä. Astelin kadulla, kenkäni kastelin. Siitä se kato alkoi, että oli märät saapat. Jaoin väärän kirjeen presidentin luukkuun. Oh no. Se oli seuran tilaus vai oliko se apu vai oliko se joku muu näitä meidän lehtiä, mutta mä tiedän. Pressa näki tähtiä. Kato, se raivostui siitä. Eihän pressan luukkuun voi viedä väärää kirjettä. Sä tiedät tän. Eihän pressan luukkuun voi työntää hirveästi paperia. Oh no no. Pressa ei siitä tykkää. Ei. Se aamutakissaan siellä oottaa ja Jenni jotain siinä kahvia laittelee. Onko sulla mitään neuvoa siis miten? On mulla neuvo sulle, sen laulan. Anna mennä vaan. Tahtoisin heittää kädet ympäri sun kaulan Voi Metsu. ja sua hieman lahduttaa. Ei Sauli linnassa asusta, hän on evakossa. No mutta hei, Ei on hyvä haittaa, juttu. ei haittaa, sä oot kuvitellut koko homma, ei se oo siellä linnassa, se on kaikki ihan... Joo, se on ihan sama mitä sä sinne laitat. No hei, sitten mä lähden taas jakamaan. Lähde jakamaan. Mete, kiitti tästä. Moi.